Moi, tässä videossa rakennetaan Nia, Kai ja Jane. Seuraavassa jaksossa rakennetaan Jane, Lloyd ja Cole. Rakennetaan aikana toi Kai. Te voitte kertoa kommentissa, mikä on sun lemppari Lego minifiguuri. Mun on ehkä Mestari Jane. Sitten aseen sille. Te voitte kertoa myös kommentissa, mikä on sun lemppari linja. No mene nyt. Tai ei mitään toinen jostain sit, niin otas vaikka käteen. Kai, tulen mestari, joka on Nian isoveli. Seuraavaksi Nia. Älkää nyt nämä luvusta erilaiset. Älkää mettäkö sitä. Nia, vedenmestari, kuka on Kain pikkusisko. Sitten on Jane. Ei mä tee väärin. Oottakaa, niin vähän mönkää, sori tästä. Tykkääkö te rakentaa legoja? Mä tykkään. Jos te haluatte, niin jos te haluatte, että mä teen Lego Classicista jonkun hienon teoksen näille ninjoille. Sen salaman mestari, kuka haluaa Nian itselleen. No niin. Tässä ovat ne 3 Niaa. Kai, Nia ja Jane. Seuraavassa jaksossa tulee Jane, Lloyd ja Cole. Tämä on eka jakso. Se olisi moro.